veli selitti jo kaiken samalla, kun se antoi tän. Te vaan pussailitte. Sä lopetit sen. Ihan peruskännisekoilu. Missä sä sen Niinan veljen? Eikä se satuttanut sua? Sä halus varmistaa, että sä enää satuta mua. Katsotaan tää nyt ihmeessä loppuun. Mitä helvettiä? Mä lähdin täältä viime kesänä pois! Kuuntele! Kato mua. Mä olen vanha. Äijä. Ja läski. Et sä haluu, että mä oon onnellinen. Haista isä paskaa! Tän on tarkoitus kommentoida kaiken urheilufutiliteettia ja sovinistisentristä ajattelua. Just. Vai haittaako se sua, että nainen kasvattaa viiksiä? Pilaako se en sun testosteron? Tämä on mun mielestä ihan vitun loistava. Mä oon joutunut vähentämään vaatteita keikka keikalta, että kohta varmaan vedän sitten nakun. Sitä älä tee. Mitä? Ei kun Topi tossa vaan muistutteli, että pidät Jumalan mielessä ja housut jalassa. Mikikka, oot sä siellä? Tää kertoo, että kestää vuoden, mutta kun mä en ihan oikeesti tiedä, kestänkö mä. Päivänä puret mua korvaan, huulilla haluat, saat mut soimaan. Suklaa sydämen mummo vai saa. Sun mies tekee asioita, mitä sen ei pitäisi tehdä. Ja se ei näytä uskovan puhetta. Mä sä oot. Älä mene. Päästä mut. Mä en tee mitään. Irti musta! Mun piti lähteä ensi syksynä Aasiaan 3 kuukaudeksi. Ja nyt mä oon menossa vankilaan. Ootte sitten saanut selville mitään? Kannattaako mun enää puhuakaan mitään, kun sä et kuitenkaan usko, mitä mä sanon? Me ollaan saamassa kotietsintä lupa siihen taloon, jota te väitätte Ourikin asunnoksi. Kun teille selviää, kuka sen omistaa, niin sä et voi ainakaan enää väittää, että me keksittiin Niina omasta päästämme. Sä et siis kertonut sille. No kun sun piti kertoa! Nyt sä etit sen käsis. Kysyt siltä ihan oikeesti, saadaanko me nyt lupa käyttää sitä biisiä vai ei? Joo, mä soitan sen. Mm-hmm. Hei, voitaisko me puhua? Voidaan nyt tää yksi asia kuntoon. Pystyn.